kuuluisa rauha teille kaikille. Ja kun istuin tuossa, niin siinä tuli mieleeni eräs Raamatun sana, jonka minä luen sinulle. Ja jotakin yritän siitä sitten sanoa, miten kallisarvoinen yksi ihminen on Jumalan edessä. Ja se on tämä tuttu kuuluisa Raamatun paikka, josta minä olen joskus yrittänyt jotakin puhuakin. Se on Luukas 9 jae 25. Sillä mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saattaisi itsensä kadotukseen tai turmioon. Tämä on Jeesuksen lausuma sana. Ja noin ensi näkemältä niin tuntuu, että eikö Jeesus tässä nyt puhu vähän jo ylisanoja. Puhuu niin suuria asioita, että vaikka ihminen omistaisi koko maailman, niin mitä se hyödyttäisi? Kyllähän moni ihminen varmasti haluaisi omistaa koko maailman, eikö totta? Ja monet työskentelevät koko elämänsä ajan sen päämäärän saavuttamiseksi, että saada niin suuri pala tästä maailmasta haltuunsa kuin mahdollista. Jotkut on saaneetkin aika paljon. Persian saahikin sai melko lailla, eikö? Ostaisi varmaan koko Karvian pitäjän 1000 kertaa ja vielä jäisi rahaa. Sai aika paljon, eikö? Mut nyt vaan sopii kysyä tänä päivänä, että no mitähän se nyt sitten hyödytti. Vaimo, lapset, aidan sisäpuolella aidattuna ei uskalla minnekään mennä. Hirmuset poliisit, no vahtikoirat, monet vartijat aseineen ympärillä. Ei voi mennä ulos, ei sisälle, mihinkään ei uskalla lähteä. Mutta raha on niin, että voisi uida siinä miten päin tahansa. Mutta mitä se hyödyttää? No siitä nyt ei ole kysymys. Vähähän on sellaisia ihmisiä. Mutta me palaamme nyt tähän Jeesuksen sanaan. Mitä se hyödyttää ihmistä, vaikka hän voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi sielullensa turmion ja vahingon? Jeesus asettaa tässä ihmislapsen niin valtavan korkeeseen asemaan ja arvioi hänet niin kallisarvoiseksi ja suurihintaiseksi, että koko maailma yhteensä ei vastaa yhtä ainoata ihmissielua Jumalan edessä. Yksi sielu on enempi kuin koko maailman kaikkeus, kaikki ne tähdit arhoineen ja koko maapalloineen. Yksi sielu on arvokkaampi Jumalan kasvojen edessä. Tämä maailma, sen valtiot, sen sotaherrat, sen kenraalit, sen uljaat armeijojen komentajat, ne ei suinkaan paljon arvoa laske yhdelle ihmissielulle. Se on kuin sappinappula, jos lasketaan, että kun minä syötän tuolla tuon, niin tuo syö tuon, ja sitten jää tuo, ja sitten mä syötän tuon. Mutta Jumala arvioi yhden ihmisen kalliin. Ja minä olen tätä miettinyt monet kerrat. Ja tällaisia arvioita minä olen sitten mielessäni tehnyt. Ehkä monet muut ennen minua. Ensinnä ihmissielu Jumala edessä on arvokas sen tähden, että Jumala on luonut ihmisen. Uskotko sinä, että Jumala on sinut luonut? Minä olen lukenut useammasta lehdestä viime päivinä erään maamme piispan lausuntoa, joka ei oikein taho mennä tähän härmäläiseen päähän, että kehitysoppi ja Raamattu ei ole ristiriidassa. Kyllä on koulunkäynti mennyt hukkaan. Olisi saanut paremman opin, kun olisi tullut minun kanssa Härmään paimentamaan Rajalan lampaita. Ihan varmasti. Minä olisin voinut neuvoa, että on Jumala, joka on luonut taivaan ja maan ja pannut kehitysopit Lapuan jokeen ja kivi perään vielä. Minun Raamattuni
joka minulla on tässä, ja kaikkien muidenkin raamatut kaikkialla maailmassa osoittaa, että Jumala loi ihmisen omaksi kuvaksensa. Jumala loi hänet mieheksi ja naiseksi. Hän loi heidät. Minä en tiedä, oletteko te nähneet lehdestä ja televisiosta. Minä näin televisiossa, missä hän oli jossakin, ja sattui tulla semmoinen ohjelma, niin minä halusin sen sitten nähdä. Minullahan ei tätä kapistusta ole. Ja siinä näytettiin sitten tästä paljon puhutusta ihmeestä, kun tuolla Kiinassa on syntynyt yksi poika. Ja se on karvainen kuin apina. Kaikki kasvot ja kaikki kädet ja käsivarret, että vain nämä kämmenen pohjat ja jalan pohjat on karvattomat. Kaikkialla muualla on paksu musta karvapeite. Tämä poika on nyt siinä 2 vuoden ikäinen, muistaakseni. Nyt on jo vähän ylikin. Kaikkialta maailmasta on käynyt lääkäreitä, tohtoreita ja tutkijoita tutkimassa tätä ihmelasta. Että mistä se johtuu, että tämä poika on näin karvainen. Ja totta kai lausunut on monenlaisia. Mutta erään tiedemiehen lausunto oli tämän suuntainen. Niitä nyt on niin monia, mutta erään oli tämän suuntainen, että tässä varmasti vaikuttaa perintötekijät. Että silloin kauan sitten, kuka ties miljoonia vuosia sitten, kun ihminen oli vielä apina ja oli puussa, niin nyt sieltä nämä perintötekijät on vaikuttanut määrättyjen geenien ja mitä ne nyt kaikki on sitten semmoiset, jotka siellä vaikuttaa, niin on vaikuttanut nyt sen, että nyt tämä poika on tullut näihin kaukaisiin esi-isiinsä. Siis apinan jälkeläinen. Voi pyhä yksinkertaisuus. Jos tässä kokouksessa on apinan jälkeläisiä, että apina on sinun esi-isäs, olisitko kiltti ja menisit kotiin, niin jää ihmislapselle sitten paikka, koska minulla ei ole apinoitten jälkeläisille minkäänlaista evankeliumin sanaa. Jeesus on käskenyt ihmisille saarnata evankeliumia, eikä apinoitten jälkeläisille, eikä eläimille, vaan ihmisille. Ihmisille, Jumalan luomille ihmisille kuuluu evankeliumin sana. Ja vain Jumalan luoma ihminen voi kokea pelastuksen, uudesti syntymisen ja uuden elämän Kristuksessa Jeesuksessa. Ja ihminen on arvokas sen tähden, että taivaan ja maan luoja on luonut ihmisen. Ja koska jokainen ihminen on Jumalan käsialaa, ja hänessä on Jumalan leima, niin ihmisen täytyy olla arvokas Jumalalle. Ihminen on mitä ihmeellisin taideteos täällä maailman kaikkeudessa, Jumalan luomana. Kuit muista, ystäväni, että sinä olet Jumalan luoma ihminen. Jumalan luoma ihminen. Jumalan käsiala. Jumalan taideteos. Ihmeellisin olento koko luomakunnassa on Jumalan luoma ihminen. Ja sen tähden ihminen on arvokas Jumalalle. Sitten toiseksi. Ihminen on arvokas sen tähden, että ihmisen arvoa ei voida mitata minkäänlaisilla ajallisilla arvoilla. Jeesushan tässä sanoi, että vaikka ihminen voittaisi omaksensa koko maailman, mutta saisi sielullensa turmion ja vahingon, mitä se häntä hyödyttäisi? Ei ole olemassa maailmassa mitään, mikä olisi niin arvokasta kuin ihmisen sielu Jumalan edessä. Vaikka kaikki maailman kulta ja kaikki maailman hopea ja kaikki timantit ja jalokivet, mitä maailmassa on, kaikki öljykentät ja kaikkien niiden valuutat pantaisiin yhteen, ne ei vastaa yhden ihmissielun arvoa.
Ajattelepas, miten arvokas ihminen on. Et ei mitään löydy koko maailmasta, joka olisi samanarvoinen kuin täällä yksi pieni vaeltava ihmislapsi. Oletko sinä koskaan tullut ajatelleeksi, miten arvokas sinä olet Jumalalle? Arvokkaampi kuin koko maailma. Sinä olet Jumalalle niin arvokas. Sitten merkillinen asia, joka tekee ihmissielun arvokkaaksi, on se, että ihminen sisäisesti on ikuisuusolento. Tätähän yrittää jotkut tehdä tyhjäksi ja sanovat tällä tavalla, että mihin puu kaatuu, siihen se maatuu. Siinä asiassa ne kyllä sanoo totta, että mihin puu kaatuu, niin kyllä se siihen maatuu, jos ei sitä polteta, jos ei se laho. Se on varma asia. Mutta se ei sovi ihmiseen. Raamattu sanoo, että Jumala on pannut ikuisuuden heidän sisimpäänsä. Tämä ruumis, joka on maasta, niin tämä tulee kerran maaksi jälleen. Se on varma asia. Mutta ihmisessä on jotakin muutakin, ei vaan tämä näkyväinen, kerran vapiseva ja sitten kylmenevä olemus. Ihmisessä on jotakin muutakin, jota me nimitämme ja sanomme sieluksi tai hengeksi. Se todellinen ihminen, se on meissä ja se on ikuinen. Muista, ystäväni, tämä, että sinä olet sisäisesti ikuisuusolento. Vaikka ruumiisi maatuukin eräänä tänä, sinä elät joka tapauksessa. Ja nyt onkin suuri kysymys, missä sinä elät tämän elämän jälkeen? Oletko sinä koskaan ajatellut sellaista asiaa, minkälainen ikuisuus on? Ja kuinkaan pitkä se on? Ja missähän minä vietän ikuisuuteni kerran? Ja kenen seurassa minä mahdollisesti sen vietän? Suurin osa suomalaisista uskoo Raamatun sanan, että ikuisuus on olemassa. Ja että elämä jatkuu silloin, kun sielumme irtoaa tästä ruumiista. Suurin osa uskoo kyllä tämän. Mutta oletko sinä koskaan tullut ajatelleeksi, miten pitkä tämä ikuisuus voi olla? Sitä on vaikea meidän tajuta ja ymmärtää meidän pienellä järjellämme. Sehän on niin perin rajoitettu. Mutta mehän tiedämme, miten ainakin kirjoista jotakin tiedämme, mitä me luemme. Miten kaukana tuolla voi olla tähti ja tähtitarhat, ja niiden takana tähtitarhat ja jälleen tähtitarhat. Lasketaan tuhansia ja miljoonia valovuosia, ja tiedemiehet sanoo, että yhä niiden takana on vielä uusia tähtitarhoja. Kukaan ei voi sanoa, missä äärettömyys tuolla loppuu ja päättyy. Se vain tajutaan ja tiedetään, että on tähtitarha tähtitarhojen takana. Sehän ei tosiasiassa pääty missään. Vaikka sinä lähtisit raketilla tänään ja ajaisit miljoona vuotta ja miljardin vuotta ja yhä jatkaisit matkaa, niin sinä et koskaan saavuta seinää siellä. Se vain jatkuu ja jatkuu. Se on järjelle käsittämätön asia, että se näin on, mutta Jumala on antanut meille jonkinlaisen aavistuksen täällä ikuisuuden pituudesta. Vaikkemme me tajuakaan sitä, mutta me tajuamme, että ääretön se on jo tässä maailmankaikkeudessa, mitä sitten kerran muuten. Minä olen joskus yrittänyt kuvailla ja yhdessä pikkukirjassakin sitä yritin esittää, että ihmiset tajuaisivat, että he ovat ikuisuusolentoja. Miten pitkä ikuisuus on ja sitten laskisivat sielunsa arvoa, kannattaako sen hukata. Minä olen käytänyt tällaista esimerkkiä. Jokainen tietää, että meillä on Suomessa salpausselkä, tuo toista 100 kilometriä pitkä hiekkaharjanne. Ja siinä on hienoa hiekkaa. Jokainen, joka on salpausselällä ollut, tietää, että siinä on niin valtava määrä hiekkajyväsiä, että niitä ei minkäänlaisella laskutikulla niitä ei voida laskea. Ei ole semmoista laskutikkua, jolla voitaisiin se hiekkamäärä laskea. Niin paljon sitä on. Mutta ajattelepas, jos Ruotsista lentäisi yksi pääskynen Suomeen ja ottaisi salpausselältä yhden hiekkajyväsen ja veisi sen Pohjanlahden yli, yhden jyvän.
tulisi 1000 vuoden kuluttua takaisin ja ottaisi 1 hiekkajyvän ja taas veisi sen Pohjanlahden toiselle puolelle. Ja taas 1000 vuoden kuluttua takaisin ja veisi taas 1 jyvän. Jos tämä olisi käytännössä mahdollista, niin aivan varma asia on, niin silloin koko salpausselkä siirtyisi kerran Pohjanlahden toiselle puolelle. Mutta jokainen meistä tajuaa, kuinka suunnattoman pitkän ajan se veisi ennen kuin se olisi siirtynyt sinne. Mutta jos se olisi mahdollista ja aika riittäisi, niin se kyllä siirtyisi. Mutta ajattelepas ikuisuutta. Se on vielä pidempi. Se on vielä pidempi. 1000 vuotta, 1 000 000 vuotta, 100 000 000 vuotta, 1 000 000 000 vuotta, 1 000 000 000 kertaa 1 000 000 000 vuotta. Ja yhä vain jatkuu. Aivan niin kuin äärettömyys avaruus, niin aina vain jatkuu. Ja koitapas nyt tehdä, ymmärtää. Jos ihminen tekee täällä lyhyensä elämän aikana vain 1 ainoan perusvirheen. Tarvii tehdä vain 1 ainoan perusvirheen. Hylkää Jeesuksen Kristuksen pelastajan. Ei tarvitse tehdä mitään muuta virhettä kuin 1 virhe vain. Hylkää Jeesuksen. Tulee ikuisuus vastaan erossa elävästä Jumalasta. Mietipäs tätä asiaa. 1 virhe vain. Hylkää Jeesuksen. Vaimoni soitti tässä yhtenä puhelimella jonnekin. Ja nyt kun olimme Helsingissä viime pyhän aikana, oli mukana. Ja hän oli niin varma siitä puhelinnumerosta. Sanoi, kyllä minä sen muistan. Mä sanon, että kato nyt kuitenkin se numero. Sanoi, kyllä minä sen muistan. Okei. Hän soitti. Mutta sieltä vaan pani tyy. Soitti uudestaan. Tyy. Mikäs tällä on, kun ei mene perille? Mä sanoin, että katon numero. Lopulta hän nöyrtyi sitten, vaikka se nyt mies sanookin, niin lopulta nöyrtyi sitten ja katsoi numeron. No joo, olihan se niin. Olisi pitänyt panna 1 0 sinne väliin. Eihän 0 nyt ole ihmeellinen numero, mutta kuitenkin olisi pitänyt se 1 0 vetää sinne väliin, niin se olisi mennyt perille. Eihän paljon erehtynyt, eihän. 1 0 vaan, pyörylän vaan, mutta jätti vain 1 ainoan numeron pois, ja sekin oli vielä 0. Ja sanoma ei mennyt perille. Ei se ollut suuri erehdys. Niin. Mä leikin olisi voinut sanoa, niin kun se Kauhavan emäntä siellä tuli läähättää asemalle, juna meni tänne etelään päin. Ja just oli juna kerkenyt mennä, ja emäntä läähättää siinä laukkunsa kanssa, mikä perunapussi se oli. Ja asemamies on siinä vielä. Kysy, joko se juna meni? Joo, meni. Onko sitä pitkä aika? Ei sitä ole kuin joku minuutti, sanoo asemamies. No hyvä on, etten myöhästynyt paljon. Niin. Mutta se ei nyt ratkaissu, myöhästykö paljon taikka vähän. Mutta myöhästy vain sen verran, että juna ehti mennä. Pelastuksessa tarvii tehdä 1 ainoan virheen. Tämä elämän aikana hylkää Jeesuksen Kristuksen. Ei ota vastaan pelastusta Jeesuksessa. Ei koe uudesti syntymisen ihmettä. Ei saa syntejään anteeksi tässä elämässä. Tämä virhe vaan tarvitsee tehdä. 1 virhe vain. Niin koko ikuisuus menee pilalle. Ihminen on kadottanut sielunsa. Koita nyt ystäväni ymmärtää tänä iltana, miten kallisarvoinen ihminen sinä olet. Ikuisuusolento, joka jatkat elämääsi iankaikkisesta iankaikkiseen. Ja vain 2 mahdollisuutta. Joko taivas Jumalan luona, taikka kadotus. Välimaastoa ei ole, niin kuin meillä rintamamiehillä oli välimaasto. Venäläisten ja meidän välillä oli väli, jota sanottiin välimaastoksi, ja sinne ei ollut oikein terveellistä mennä, siellä voi olla kuula kallo. Koko maa välimaastoa, sitä piti karttaa melko tarkasti. Tai ei tullut ikinä takaisin enää näille konnuille, missä nyt ollaan. Kyllä Jumalan valtakunnan ja kadotuksen välillä ei ole mitään välimaastoa. Jotkut joskus sanoo, että minä olen siinä välimaastossa. Onko sä pelastettu? En. Ja, mutta minä olen siinä välillä. Mitenkä voi olla välillä Jumalan valtakunnan ja kadotuksen
Ei siinä ole mitään välimaastoa. Se on joko tai ei. Pilastettu tai ei. Jumalan lapsi tai ei. Uudesti syntynyt tai ei. Että sinä ihmisenäkään ole välimaastossa. Sinä olet ihminen, koska sinä olet ihmiseksi syntynyt. Sassua rupesi sanomaan, että minä nyt olen melkein ihminen, mutta en ihan ihminen. Melkein ihminen, mutta en ihan. Melkein mies, mutta ei. Melkein nainen, mutta ei. Sinä olet ihminen, koska olet syntynyt ihmiseksi. Ihminen uudesti syntyy Jumalan lapseksi tässä armon ajassa, jos hän vastaan ottaa Kristuksen Jeesuksen. Ja niin kauan kuin ihminen ei ole vastaanottanut Jeesusta Kristusta, hän on pilastuksen ulkopuolella. Sanokoot maailman ihmiset ja mikä kuka tahansa ja vaikka mitä, mutta jos ihminen ei ole saanut syntejään anteeksi, niin hän ei voi olla pelastettu. Se on mahdottomuus olla pelastettu, jos ei ihminen ole tullut Jumalan lapseksi, ellei hän ole tullut Jeesuksen luokse, ellei hän ole antanut sydäntään Jeesukselle, niin ei hän voi olla pelastettu. Miten voi olla pelastettu, jos ei ole kerran tullut Jeesuksen luokse? Miten voi olla sisällä pelastuksessa, jos ei ole astunut ovesta sisälle? Eihän huoneeseenkaan voi tulla, ellei tule ovesta sisälle. Täytyy astua ovesta sisälle, ennen kuin voi olla huoneessa. Pelastukseen on tultava sisälle. Ja koska sinä ja minä olemme ikuisuusolentoja, niin koita ymmärtää, miten arvokas ihminen on. Miten kallisarvoinen ihmissielu on. Raamattu sanoo, että Jumala kateuteen asti halajaa henkiä, minkä hän on pannut ihmiseen asumaan. Kateuteen asti Jumala halajaa sitä henkiä, mikä sinussa on. Sillä Jumala tietää, että ellei hän saa sinua pelastaa, sinä tuhoudut ennemmin taikka myöhemmin. Kuule, sinä olet arvokas. Muistan nyt, että sinä olet ikuisuusolento. Ikuisuusolento. Ja sinun on tässä elämässä valittava, ketä sinä palvelet. Raamattu sanoo Jeesuksesta. Hän käytti itsestään usein nimitystä ihmisen poika. Hän sanoo, että ihmisen pojalla on valta maan päällä. Antaa syntejä anteeksi. Jeesuksella, vaikka hän on Jumalan poika, hänen omien sanojensa mukaan, hänellä ei ole valtaa enää ajan rajan toisella puolella antaa syntejä anteeksi, vaan hänellä on valta maan päällä antaa syntejä anteeksi tässä elämässä. Ja se on Jumalan pojan sana, eikä minun sanani. Jos olisi minun sana, se on yhtä kuin syksyinen tuulen henkäys. Mutta se on Herran sana ja se on peruuttamaton sana. Maan päällä Jeesus antaa syntejä anteeksi. Ja tänä iltana Karvian urheiluhallilla Jeesus antaa syntejä anteeksi. Tänä iltana, ei huomenna, mutta tänä iltana Jeesus antaa syntejä anteeksi. Ja se ei ollenkaan ratkaise, kuka sinä olet ja minkälainen sinä olet ollut, vaan sen ratkaisee, uskotko sinä sydämestäsi Jeesukseen ja luovutat sydämesi hänelle. Hän antaa sinun syntisi anteeksi. Ja sinun tulevaisuutesi on taattu. Sinä saat ihan kaikki sen henkivakuutuksen. Täällähän on nämä henkivakuutukset, nehän koskee vaan siihen asti, kun kuolee. Sitten ei sen pidemmältä. Mutta kun ihminen pelastuu, tulee todellinen henkivakuutus, joka kestää ihan kaikkisesta ihan kaikkiseen. Oi siunattu vakuutus. Oi siunattu vakuutus. Ja tämä on vähän toisenlainen vakuutus kuin nämä maalliset vakuutukset. Ne, jotka tekivät 60 vuotta sitten henkivakuutuksen. Ja mukaan suuresta summasta 50 000, 10 000 markkaa ja 5 000 markkaa. Ja että voi silloin niin kauhea henkivakuutuskin, että
50,000 henkivakuutus, silloin kun me olin pikkupoika. Oo, ja me paimenpojat meitä huimas, kun me kuulimme herrojen henkivakuutuksessa. Niin kauhean henkivakuutus. Niin. Mutta ne, jotka ovat silloin kauan sitten se tehneet, ja nyt ovat tulleet siihen määrätyn ikään, ja kuolleet, jos ei siihen ole korjausta tehty, niin hyvä, että ovat saaneet 5 kahvipakettia sillä henkivakuutuksella. Se on romuuntunut sinne vaan vuosikymmenien saatossa. Se on mennyt yhtä tyhjän kanssa. Mutta kuule, kun sinun sielusi henki vakuutetaan taivaassa, vaikka eläisit maan päällä 1000 vuotta, ja ikuisuudessa tulet elämään iankaikkisesta iankaikkiseen, kuule, se ei vanhene. Eikä inflaation rottalaumat ei syö sitä vakuutusta. Semmoista inflaation rottaa ja myyrää ei ole tullut, joka pystyy sitä pelastusta murentamaan, mikä on Kristuksessa Jeesuksessa, ja sitä vakuutusta. Hän on itse meidän pelastuksemme päämies. Hän on sen täydelliseksi tekijä, ja hän on sen päättäjä. Ja hän, Jeesus, on tullut takuumieheksi, että tämä pelastus kestää. Iankaikkisesta iankaikkiseen. Oi ihana ikuisuus, jonka saa viettää kerran pelastettuna Jeesuksen seurassa. Oi mahtava ikuisuus, halleluja. Jumalalle kiitos, että lähellä on se päivä, jolloin nähdään ne rannat, ne nimittäin, jotka ovat kokeneet pelastuksen. Ei muut, vaan jotka ovat kokeneet pelastuksen. Neljänneksi, ihmissielu on arvokas sen tähden, että siitä on maksettu niin kallis hinta. Raamattu sanoo, Pietari sanoo siellä Pyhän Hengen kautta, että te ette ole lunastetut kullalla, ettekä hopealla isiltä peritystä vaelluksestanne, vaan Jeesuksen Kristuksen kalliilla verellä. Kun ihmisen sielun pelastuksesta oli kysymys, jos se olisi voitu ostaa saatanalta kullalla, jos se olisi voitu ostaa orjuudesta hopealla, jos se olisi voitu helvetistä lunastaa jalokivillä, olisi ihan Jumala voinut luoda 1,000,000 maapalloa, jotka olisi kaikki olleet kultaa, hopeaa ja jalokiviä, ja tarjota saatanalle ja sanoa, että tässä on sinulle 1,000,000,000 kultaa ihmissielun hinnaksi. Se ei riittänyt. Se ei olisi riittänyt. Synti oli tehty lihassa. Synti piti myöskin sovittaa lihassa. Syntinen ihminen. Synti piti myöskin saada rangaistuksensa lihassa. Ja ei ollut mitään muuta mahdollisuutta kuin yksi ainut. Jumala lähetti rakkaudesta sinuun ja minuun ainos syntyisen poikansa Jeesuksen Kristuksen. Ja hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen, mutta kuitenkin ilman syntiä. Eikä hänen suussaansa tavattu vilppiä. Eikä hän koskaan rikkonut Jumalaa vastaan yhdessäkään ainoassa asiassa, ei edes ajatuksissa. Vaan hän voi sanoa, isä ja minä olemme yhtä. Mutta hän tuli tänne pelastamaan sinut ja minut. Ja se kävi ainoastaan, että hän otti päällensä sinun syntivelkasi ja minun syntivelkani. Hänet tehtiin synniksi. Koko langenneen Aadamin synti, kuorma ja taakka ja lika ja saasta, kaikki pantiin hänen päällensä.
Ja se oli niin katkera kokemus Jeesukselle Kristukselle, kun langenneen Aadamin syntivelka pannaan Getsemanen yössä hänen päällensä, että hän hikoilee verta. Ei hän pelännyt ristin kuolemaa, ei hän pelännyt karkeita rautanauloja, ei hän pelännyt roomalaisen keihästä eikä ruoskaa, eikä orjan tappura kruunua, ei ihmisten sylkemistä eikä häpäisemistä eikä pilkkaa. Mutta hän kauhistui sitä, että kun hänet tehdään synniksi ja Jumalan tuomion miekka tulee kohtaamaan häntä, niin hänet erotetaan hetkiseksi elävästä Jumalasta. Sinun syntisi. Olet tehnyt mitä syntiä tahansa ja kuinka kauan tahansa. Ne pantiin Jeesuksen päälle ja Jeesuksen ruumiiseen. Samoin sinun kipusi ja sinun sairautesi lyötiin hänen ruumiiseensa. Ja hänet korotettiin ristin puun päälle kahden tuomitun ryövärin väliin. Ja hän riippuu 6 pitkää tuntia muutaman rautanaulan varassa ristillä. Ja silloin Jumalan vanhurskas tuomio kohtaa syntiä. Jumalan tuomion olisi pitänyt kohdata minua, joka olen syntiä tehnyt. Niin Jumalan tuomio kohtaa hänen omaa poikaansa Jeesusta, joka ei ole syntiä tehnyt. Jumalan vihan rangaistus olisi pitänyt kohdata minua, niin hän rankaisee omaa syytöntä poikaansa. Minun olisi pitänyt kuolla minun syntiäni tähden, niin Jumalan lähettämä viaton poika ottaa minun paikkani ja kuolee minun synteini tähden. Minun päähäni olisi pitänyt painaa piikkikruunu ja lyödä sen ruovalla pysyvästi minun otsaani. Se pantiin viattoman miehen päähän ja lyötiin ruovolla, että se pysyi hänen päässään. Minun kylkeni olisi pitänyt puhkaista roomalaisen keihäällä. Koska minun veressäni virtaa turmelus. Roomalaisen keihäs sattuu syyttömään, viattomaan Jumalan poikaan. Ja hänen kallis verensä vuotaa viimeistä pisaraa myöten. Tämän kiroutun orjan tappuroita ja ohdakkeita kasvavan maan päälle. Ja tämän sovintoveren ja ristin kuoleman kautta synti sai tuomionsa ja minut ja sinut sovitettiin Jumalan edessä. Ja tie avattiin sisälle Jumalan valtakuntaan iankaikkisesti. Koska sinusta ja minusta on maksettu näin kallis hinta, niin sinun täytyy olla arvokas Jumalalle. Eihän arvottoman edestä kukaan käy vapaaehtoisesti ristin kuolemaan. Eihän arvottoman edestä kukaan anna vapaaehtoisesti repiä ruumistansa ja olemustansa rikki. Jumala näki ihmisen niin arvokkaaksi, että hän lahjoitti ainosyntyisen poikansa Jeesuksen. Ja tänä iltana, ystäväni rakas, sinä voit kokea puhdistuksen sinun synneistäsi, anteeksi antamuksen sinun menneistä synneistäsi. Sinä voit kokea uudesti syntymisen ihmeen. Ja tulla Jumalan lapseksi tänä iltana.
sillä sinusta on maksettu niin kallis hinta. Niin kallis hinta. Vielä kalliimpi hinta kuin suomalaiset maksoivat viime vuonna tuosta kirotusta viinasta. Tiedätkö sinä muuten, että suomalaiset maksoi viinasta viime vuonna 5 miljardia markkaa, josta oli seurauksena 10 000 avioeroa, 5 000 asumuseroa ja 11 000 avioerolasta, toisin sanoen orpoa, jolla ei ole isää enää nähtävissä. Se on kallis hinta, eikö? Mutta tämän kalliin hinnan seurauksena tuli itkeviä äitejä, itkeviä leskiä, itkeviä orpoja, onnettomia ihmisiä. Tämän kalliin hinnan seurauksena tässä pienessä valtakunnassa. Tiedätkö, että 10 vuoden aikana maassamme on tullut avioerojen tähden 115 000 avioero-orpoa, poikaa ja pientä tyttöä. Niin paljon kuin Tampereen kaupungissa on asukkaita, niin paljon meille on tullut avioero-orpoja 10 vuoden aikana. Se on kallis hinta, eikö? Maksettuna vain, että ihmislasten elämä tuhoutuu! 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 Siitä kannattaa maksaa 5 miljardia vuodessa. Niin paljon kuin ensi vuonna pitää tehdä valtion velkaa, että selvitään ensi vuoden budjetista. Se on kallis hinta tuhoata ihmisen elämää täällä maan päällä. Jumalan poika on myös maksanut kalliin hinnan. Ei kulta, ei hopeaa, eikä rahaa, eikä valuuttaa. Mutta hän antoi sovintoverensä, että tämän sovitustyön kautta syntyisi uusi elämä ihmisten sydämessä. Hän ei tullut tuomitsemaan ihmisiä, eikä tuhoamaan ihmisiä, vaan hän tuli vapauttamaan ihmiset synnin kaaleista ja siteistä. Ja se oli kallis hinta. Jumalan aino syntyisen pojan viaton puhdas sovinto veri. Ja minä ajattelen omaa elämääni. Vaikka minä olisin ollut yksin maailmassa silloin, kun aika oli täyttynyt, Jumalan poika olisi tullut ja kuollut minun synteini tähden. Sillä hän rakasti minua niin suunnattomalla rakkaudella, että hän kuoli minun tähteni. Hän arvioi minun sieluni niin kalliiksi, että hän jätti taivaat ja taivaiden taivaat, jätti miljoonat ja miljoonat enkelijoukot kuollakseen ristillä minun tähteni. Voitko sinä käsittää, miten kallis sinun sielusi on? Miten kallis sinun sielusi on? Jos Jumala arvioi sinun sielusi näin kalliiksi, etkö sinä itsekin voisi arvioida omaa sieluasi kalliiksi? Vai myytkö sinä sielusi tämän maailman rahasta, kunniasta, maineesta, ihmismielipiteistä, muutamasta viinahuikasta tai jossakin muusta? Myytkö sinä tämän sielusi ikuisesti? Jumala haluaa, että sinä luovutat sielusi Jeesukselle ja hän pyyhkii sinun syntisi pois. Kaikki sinun syntisi pois, ikuisesti, pois, pois, pois. Ja koita ymmärtää, miltä se tuntuu, kun ihmislapsi saa yhdessä silmänräpäyksessä kokea, miten Jeesus Kristus pyyhkii hänen syntinsä pois. Ja ihminen tietää, nyt minä olen vapaa, minä olen pelastettu, minä olen Jumalan lapsi. Minun nimeni on elämän kirjassa taivaassa. Ja Pyhä Henki alkaa todistamaan ihmisen hengen kanssa, että hän on Jumalan lapsi. Oi miten valoisa on pelastetun tulevaisuus.
kun hän katsoo kohti ikuisuutta. Hän tietää, minun kotini on taivaassa Jumalan luona. Tänä iltana tätä pelastusta sinulle tarjotaan. Se ei ole minun käsissäni, vaan se on Jumalan käsissä. Mutta sinun on valittava Jeesus Kristus. Hän ei pelasta sinua väkisten. Sinun on valittava Jeesus. Ja vain Jeesus. Sillä hän yksin on se henkilö, joka voi syntisen pelastaa. Hän yksin on kuollut syntisen tähden. Ei mikään uskon suunta ole kuollut ihmisten tähden. Ei mikään kirkkokunta ole kuollut syntisen tähden. Syntisen tähden on kuollut Jeesus Kristus, Jumalan poika. Ja on tullut aika, jolloin ihmisten täytyy nähdä totuus, että pelastus on Jumalan pojan sovintoveressä, haavoissa, ristin kuolemassa ja ylösnousemuksessa, että siinä on syntisen pelastus. Ja Jumala ei hyväksy mitään epäjumalaa poikansa rinnalle, kun on meidän pelastuksestamme kysymys. On vain yksi välimies Jumala ja ihmisten välillä, ja tämä välimies on Jeesus Kristus, Jumalan poika. Ja hän on sinun pelastajasi. Ja vaikka harhailet loppuelämäsi täällä maailmassa etsimässä pelastusta jostakin, sitä ei löydy mistään muusta kuin Jumalan pojan nimessä, koska hän yksin on kuollut sinun ja minun syntien tähden. Nyt aika on rientänyt ja me ylistämme nyt yhdessä Herraa täällä tänä iltana. Voi olla, että monet ystävät ehkä haluaisivat tulla tänne rukousjonoonkin ja ehkä ei ehdi, että täytyy lähteä jo aikaisemmin pois. Emmekä mekään nyt Alpon kanssa täällä viitsisi aamuun asti olla, koska meidänkin on lähdettävä joko huomen iltana tai varhain lauantai-aamuna Kouvolaan, koska meillä on siellä sunnuntaina kokoukset, johon tulee aina yhteen kokoukseen 3 kertaa tämä väkimäärä, mitä täällä tänä iltana on. Niin ei viikonloppu ainakaan tarvitse ajatella, että missä se saa kulumaan se ajan. Mutta vaikka sinä et ehtisi rukousjonoon, sinä voit silti kokea Jumalan parantavan voiman. Sillä Jumala rakasti sinua niin, että hän lähetti aina syntyisen poikansa. Ja kun Jumalan voima on sinun ylläsi, ja Jumalan henki koskettaa sinua tänä iltana, siellä penkissä, istuessa tai seisuessa, sinä voit kokea, miten Jumalan voima menee sinun olemuksesi läpi niin kuin suloinen lämmin virta. Ja sinä voit hetkessä parantaa.